on kyllä kummakin. Mä halutaan pelata. Mennään nuke. Eli infi pois. Joo. Ja kimppuun. Selkä. Tattu. Hyvä äijät. Nice. Pommi teillä on siinä. Pelatkaa musta. Menkää jemmaa. Mulla on pyhä. Miksi jemmaa? Mä olen Kleara. Jäi yksi ala. Ei enempää. Maini. Mä oon salussa, me tietää. Yksi jäi. Toinen jäi. Maini vika. Pakko hiirimatta kesken. Ämpäri. No, mä. Putki! Mulla on chance. Se on yksi putkella. Hänellä on alhoi. Maini monta läpi. Kovella. Mulla on läntti pois, ei pitää kesua saloa. Yksi jäi. Toinen jäi. Seinä. Tää on aikaa vaan. Vitun nais. Mitä vittua nää duunaa? Kuplee edes yks. Pimeetä vittu. Bossi, mikä on ollut sinkku. Mä en tajunnut, että kuoli toi tohon polkuun. Jotakin sasakkeja tai venäläisiä valkuntäyksiä. Palo. Palo. CT putkit tässä. Jäi CT. Maini läpi vielä yksi. Sillä on se uusi pelaaja. Jäi. Jäi. 3-2. Reloadaan. Rela on vähän. Mulla on kaksi. Ovella, jäi. Niin. Kaksi. Relataan vähän. Ovi. Tepeeni. Ahveeni. Takkaan vaan aikaa varmaan tähän salannassa. Tietää sitä. Niin. Ja sit siinä on se, että... Sit mä kuulin sen. Siinä on se, mitä me hävittää. Sitten napit. Mä voin ottaa yhden tai joku tonno. Koppi. Mennään. Toinen koppi. Olet kädessä. No. Putteli, sulla on pommi. Sitten saavuun kävitte täppäämässä, se levitti vaan mainista, kun mä olin kävelemässä just sinne. Jänne. Tämä on nyt parempi. Se yks tää pitää voittaa tuo yks seuraavaksi. Eiköhän noin nousee tarvoitekaan. Pitää aika voittaa. Jos ei voita, niin sit se vähän tekee tiukkaa. Porko ette jo siellä, saatte kävellä. Alhaali jo. Poltti eteen, Salo. Mulla on maini. Kopin pään. Jäi. Miks on maini? Maini. Kuus näitä kautta maini. Maini. Okei, toinen hebe. Tuonne romppi tulee. Mä menen puu. Okei. Joo. Mä tuun ramppi selkä. Toinen tulee putkeen tulee. Mä tuun putkeen selkä. Mäkin mut. Toinen aulu ja toinen putki. Kopi päällä vika. Pelaa aikaa. Eikö vittu tajua? Tulee putkeesta. Lisäästä. Ne ei tajunnu. Mä tajusin heti, että ne on vaan tulossa retakeaa. Älkää vielä. Näistä työvä. Oli liiviksi jollain ja jätetty siellä myös. Pysty. Toinen heveni vaan. Mene rampille monta. Passa. VP1. Ei aimaa. Aimaa rampi. Sitellä Mika.
Oikeus vaan silmät. Korkaa. Tai... Ei oo kiinni. Kopi läpi. Kopi yksi läpi. Kaikki, kaikki. Jos ei nukuta alussa, niin ollaan molemmat tai jännitetään. Persen nousi ja ei. Kaini, Tetris. Ei pääse putkeen. Läpi. Mulla on seinä. Kaupolle. Tai seinä. Nice! No rassi vaikka, melko. Palos ovel. Tuvel läpi. Koppi läpi! Ja ei koppi, ovel vielä yksi. Lovi, ovi. Yksi lovi, yksi koppi läpi, yksi lovi. Tetris ja mainimi. Se levitti se. Se te putkeli se Tetris. Mutta mainin se on pois. Savu lähti. Savutin ovel. Alla. Ei jää. Alla. Katso sua. Nice! Ei vittu jätkät. Mikä fiilis kahdesta pelistä? Tommaset. Ei kommentteja. Ei kommentteja. Minkä takia äijä oli niin testamaton? Ei todella tiedä, nyt on kyllä vähän tärissyt tänään. Toivottavasti seukkipelit menee paremmin. Kyllä ne menee. Voitetaan ekaa kertaa, katsotaan mihin rehti riittää tokalla kartalla ja sitten voitetaan se kolmas. Olisiko siinä gameplan? Gameplan on se, että ammutaan vaan niin vitusti kovaa päähän, että ne luulee, että me yritetään se teille. Tulee pyytää demoja meiltä. Jos koskaan teillä on tuntunut siltä, että tää peli pitää voittaa, niin nyt ois se. Ei todellakaan oo se. Eikö tää oo se? Ei. Tää ois vaan niinku pakko voittaa. No, siis periaatteessa. Ei, mutta nyt ei oo mitään, nyt ei oo mitään paineita. Siis ei niinku mitään paineita. Se on ihan totta. Mut on lupa kaikilla kiskasta. Mitä tää kiskasta? Otetaan sylin juoksu tästä. Aloitetaan se eteen. Eli assa, eli assa. Pilarilla jäi vedes kaikki täällä. Jäi. Tulee varmaan midipikrit väliin. Bossi! Kartta! Bossi kartta! Olottelen nyt rekkavaloa, minkä vaan. Meni rekkavalo, jos aina teissä valoissa. Niin suoraan. Tuo suora vessa edelleen. Jäi suorassa. Jäi. Aivan paus. Nousu yksi. Jäi. Oh, rekka! Levitä. Levittää eka. Nice! Tuli forse, tuli forse. Vitun hyvä jätkä. Sen kanssa ei vissiin saa niinku ranuja. Defaultti vieläkin. Defaultti jäi. Varkaan linkki nopeasti. Leveenä, kakkonen. Kakkonen. Sitten ei pelä Tommiin. Ne on kyllä säästänyt leensä. Nice!
musta puteeli. Mä en saa beast! Ai! Kaikkien muiden odotuksia oli 6-0, niin kyllä ollaan niinku ylitetty kaikkien. Kyllä. Ei Ville on, Ville otti, että me voitetaan. Ville, me on kaikki muut. Hypeksi otti, että me voitetaan toi. Mä ootan vielä, että voitetaan se Inferno. Mitä? On se seuraava. Se on niinku niitten paras. Siis ysi on. Tarkki syvällä! Nice! Vitun hyvä jätkä! No, defaultin takana, defaultin eessä! Mennään vielä telpäkkiä. Vai työstössä Mika? Täällä on myöntty pelaaja edelleen. Tuu vielä vaan. Meen yksi jo, tottuna. Missä se oli säilynyt? Mitä kamaa meillä on? Pakko mennä. Mika, heitä meille Niko heti kotteessa. Midi yksi Mika, midi yksi. Mikä meni? Ihan olis. Saa toi ajan tapana. Se vaan seppas edustajassa.